Tänään kävimme taas ruokajakelupisteessä. Oli pitkä päivä, odotimme pitkään ja ajattelimme, ettei siellä nyt enää varmaan enää mitään ole jäljellä, mutta olihan siellä. Siitä esimerkiksi tuollainen uusi tuttavuus meille kuin paksoi. Se on joku salaatti, niitä tuli useampi. Sitten tuollaista pikkusalaattia tuli pari pussia. Banaaneja tuli, appelsiineja, omenaa. Pari pakettia meetwurstia, jami jami. Sitten tuollaisia muutama leipäpussi. Kauramaitoa ja gefilusta. Tuollainen sieni, onko tuo nyt siikatesieni vai mikä, mutta uusi tuttavuus meille, kiva maistaa. Mikrokeittoa, Karjalan piirakkaa pari pussia. Lihamakaroniilaatikkoa pari pakettia. Vaniinia muutama kappale, eri makuja. Jogurttia, isoja purkkeja 4 kappaletta. Ja sitten tällaista, tykätään tästä. Mausteinen linssikeitto. Ja niitä tuli oikein urakalla. Kiitos. Kiitos niille, jotka jaksaa tätä työtä tehdä. Me olemme ihan tyytyväisiä siihen, mitä sieltä saa.